Tässä Jami Kuparinen Häkkäröinen. Me ollaan täällä Turussa Turku Fak 5, missä meillä on nyt amatöörien päämatsin voittaja Juuso Toivonen, joka voitti Erno Paluksen kolmannessa erässä tuomarin keskeytyksellä. Oli aika villiä pystymatsia. Kerros vähän, minkälaisia fiiliksiä oli? No aika uusi kokemus oli, niin kuin äänestäkin kuulee, niin ei ollut ilmeisesti fyysisesti kuitenkaan sit ihan niin hyvässä kunnossa kuin piti olla, mutta oli kyllä tosi mukava. Kiitos Ernolle vaan. Minkälaisella gameplanilla sä lähit tähän matsiin? Ei ollut oikeastaan mitään muuta kuin, että mennään katsomaan, millainen kaveri on ja toimitaan sen mukaan. Oliko yllättynyt, sinne näytti, että toisen erään loppupuolella saa ottamaan niin sitä hallintaa sitä matsia. Oletko yllättynyt, että meni kuitenkin kolmanteen erään? No pikkasen. Että kyllä tietysti niin ekas eräs vaikutti siltä, että oli tosi vahva kaveri, niin kuin olikin, mutta tällä kertaa fysiikka tai kuntopuoli taisi olla pikkasen parempi meikäläisellä. Onko se treenannut paljon sun pystyä? Näytti tosi vakuuttavalta. No on sitä aika paljon, että tuolla Salossa tulee säännöllisen käytyyn, mutta vähän kautta rantain. Että myöskin se paini tulee, tai on tullut tutuksi. No, mitä sulla on luvassa nyt sitten tälle vuodelle? Jaa, mietittiin tosiaan ennen matsia, että jos riittävän kivalta tuntuu, niin varmaan jatketaan ainakin jossain määrin tuo kisaamista mahdollisesti, että ei ole vielä mitään päätöksiä sen suhteen tehty. No, tuntuuko se kivalta? No, oli se kyllä kiva.